No niin, terve vaan kaikille. Täällä minun vaatimattomassa majassani haluaisin vain esitellä teille vaateparttani. Eli siis sitä vaatekertaa, mitä käytän silloin, kun esimerkiksi Teamspeakissa olen. Siinä näette Teamspeak-konsolini. Siinä on minun mikrofonini. Ja siinä on minun tuo Teamspeak-ohjelmani. Ja jos nyt enemmänkin keskityttäisin siihen, mitä minulla on ylläni, kun olen Teamspeakin puolella. Tässä näette minun sinisen aamutakkini, näin. Ja minun Sennheiser-kuulokkeeni, näin. Ja sitten tässä on sukat ja housut ja toiset ja... No sitten on tietysti, hetkinen, niin, ei ole mitään tietoa, jotkut... Maailman isoimmat vaatteet kumminkin, koska ei mulla muut mahdu silleen. Ei kannata pelätä, en rupea strippaa. Tarkistan vaan, että mikä tää vaate on. Ei, nyt se piuha. Se piuha meni jonnekin. Wow, motherfucker. Nyt on ongelmia. Ei. Noni, nyt saadaan tää kierräytettyä tästä. Näin. Niin, mikä tää on? Mikä tää paita on? Niin, eli vaatteet on AMK NYC XL. Kestänyt ainakin 7 vuotta. Tää oli joku hopparin paita. Semmosen niinku teini-ikäisen hopparin. Mikä siis tarkoittaa käytännössä, että mulle tää on just passeli, mut sille hopparille tää oli semmonen hopparivaate. Voisi laittaa tuon aamutakin takaisin päälle ja mennään vähän tota savukkeelle. Jeps, tää oli vaan tämmönen vaatereportaasi. Nyt vois palata ton Teamspeakkailun pariin, mitä tässä just harrastetaan. Woo!